Tuo on varmaan vessa. Joo, ja joo, siinä on vessit ja puuliiteria ja siinä on esteetön vessa kanssa yksi. Kato. Joo. Onko tää aasittava niinku aasi? Luulis. Oho! Tänne mä voisin tulla talvella kokeilla makuutussella. Joo, tää iso. Ei se saa olla. Tää on rillialustoja ja käsipesiä ja vieraskirjejä. Ei perkele, ainakin ovi on niin matala, että Kimi on innoissa. Kimi on kyllä vähemmän pitää. jostakin meitä kamera tuu. Se on varmaan, en tiedä, jossakin on kamera. Ei. Ei pääse joku polttamaan. Kato, miten se linnunpötkö? Niin tuolla aikaisemminkin se oli koristeltu. Niin oli. Joo, lähdetään Keskinen on tonne. rehevä suorantainen lintujärvi. Suorantainen, onpa jännä nimi. Lähdetään tonne vasemmalle. Kimi. Ja varo Jukka tässä. Niin. Noin. Joku talo. Isä. Suo. Mutta eikö ne yhtä ainoita lintua? Ei. Eihän niitä ole kuin keväällä näköistä. Hei, tuolla on kurki. Tuolla on. Näetkö? Joo, nyt tossa näin. Niin, siinä se on. Onhan siinä. Onko se kurki? On se. Tämä on lähiretkeilyalue. Kimi. Onks Kimi siellä? Onko? Et sä voi tänne tulla. Luulis se nyt ehkä joskus ole. Kyllä tänne.
itsekin. Kato mitä väinikään. Kato. Ai että on hyviä. Ja se on mahalääkettä tämäkin. Tule vielä syömään, Kimi. Kimi. Hei, kato. Syö vielä. Mahalääkettä. Hei, syö, Kimi. Ei se malta. Ei malta syö enempää. Hyttyset, mitä ne on? Kimi. Älä syö niitä teräviä heiniä. Niin.